ollaan menossa Phukettiin. Welcome to Phuket International Airport. Me ollaan nyt täällä hotellilla. Mitkä fiilikset? Hyvä. Olisi kiva olla pitkästä aikaa YouTubessa. Jaa. Käykää tilata vanha kanava. Siitä teki video, kun ne pomppi Trumpalla. Mä vieläkin muistan se, kun mä katsoin sen siellä USAssa. Oliko se hyvä kanava? Se omalla. Tossa on jotenkin omat autot. Meillä on omia autoja, että tää on oikeesti ihan hullu paikka. Me ollaan siis Thaimaassa, jos ei kukaan tiennyt. Oikeesti ihan hullu reissupaikka. Eka päivä alkaa olla kulkas. Ja nyt me ollaan menossa illalliselle. Tää on ihan sairaan siisti paikka. Ja, niin. Ei muut. Nähdään sitten huomenna taas. Tää on oikeesti ihan sairaan siisti paikka. Täällä on niinku kaikkea tämmösiä. Tää on ihan sairaan siisti paikka. Mut joo, nähdään sit huomenna aamulla. Joo, nyt mä oon täällä hotellilla. Nyt on toka päivä lähtikäyntiin. Heti kun mä heräsin, katsoin toimiks netti tänään. Heti kun mä heräsin, katsoin toimiks netti. Ei toiminut. Nyt päätin lähteä vaan alkaille. Ja nyt mä oon täällä hotellin täällä käytävässä kävelemässä. Mä oon syönyt aamukävyllä täällä. Ja niin. Mä oon aamukävely täällä hotellilla on. Voitais mennä reittiin. Tää hotellilla on sairaan siisti. Voisin vähän esitellä tätä hotellia kohta vaikka teillekin. Niin. Joo. Täällä on tämmöset omatuimalta. Tää ei oo meijä, mut täällä on meijä. Meidän hotellihuone on tuolla ihan päässä. Tuolla. Sitten niin. Tässä on tämmöset omat autot, että parvekkeet pääsee heti hyppää tuohon veteen kivasti. Ja sit täällä on tietty aurinko tuolla ja sit täällä on hotellia ja niin. Jonkun pallo. Siistit uima-altaat. Ja sitten täällä on, tuolla on se, mistä me tultiin, mistä mä oon kuvannut vähän, että siellä on ihan sairaan siistiä. Sitten voisin mennä vähän tänne kävelemään. Joo, tässä on tommonen ravintola. No ehkä vähän nopeasti. Niin sitten. Täällä on tommonen uima- tai vesiliukumäki tuolla. Sitten se menee tuolla takana. Sitten täällä on tommoset siistiä allas, tämmöstä mikä mä en tiedä. Käteen tossa on tommosia autotolppia. Sitten täällä on kasveja, noin kasveja. Lisää on tuolle kasveja. Lisää omia uima-altaita. Sitten täällä on joku ravintoloita tuolla edespäin. Mä oon sit käynyt tuossa. Tässä on tommoset futiskorismaalit. Et jos haluaa pelaa vesis,
vedessä vähän futista tai kohdistelu. Niin futis voi pelaa käydä ihan sama silleen käsillä, vaikka pelaa jotain peliä, niin sit tos voi niinku pelaa silleen kivasti. Ja sitten sitten tuon leikkipaikka on esim. Ja miksi tää zoomaa vieläkin, en tiedä, mutta niin. Leikkipaikka, tässä on aamupalat. Syödään tässä. Jotkut on tullut näin aikaisin aamupalalle. Kello on... Oliko mun käsi? Näkö tossa kello on 6:50 vasta aamulla Thaimaan aikaan. Ja tossa on vähän tommoista tuovia. Ja sit lisää tuolia tai tämmöstä keinuku. Ja noin on kaikin, en mä muista. Sitten kohta päästään rantaan. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.